päivää. Se on sitten tietysti taas terve moro, hei. Minä olen Tapio T. Tervetuloa teräsrunkoisen videoblogin pariin. Harjoituksen aihe tällä videoblogiepisodilla on sanoa toistaiseksi näkemiin runkovaihdevivuille ja nykyiselle voimansiirrolle nykyisen takavaihtajan ja kampisarjan kanssa. Mä oon nyt tämmöisen aika radikaalin ratkaisevan päätöksen tehnyt tuossa lyhyen lomani aikana reilu viikko sitten, kun oli aika paljon aikaa pyöräillä. Julkaisin jotakin videoita siltä ajalta ja muun muassa retkiauston kanssa käytiin Sipoonkorvessa ja yhden tämmöisen rallyvlogin kanssa pidin. Sitten tein paljon linkkejä, mistä mä en mitään varsinaista videota kuvannut, mutta napsin valokuvia. Ja niistä koostin tällaisen pienen jakson tähän, joka johdattaa meidät tämän päivän teeman äärelle. Eli mä pistän sen videon tuohon nyt pyörin ja lähden ajamaan tällä rallyilla tuonne Tapanilassa sijaitsevaa lempipyöräliikettäni kohti. Jos tuo voimansiirto sinne asti kestää. Ainakin mä kotiin asti pääsin viimeisimmältä lenkiltä. Miten lie tämä osa täällä? Nähtäväksi jää. Eräänä iltana 5:30 päätin suunnata keskuspuistoon Paloheinän ja Pitkäkosken suuntaan. Arvioin, että lenkkini aikana hämärä ehtisi laskeutua. Katseeni poimi reittini suunnaksi tuon pienen metsäsaarekkeen lähellä Niskalan arboreettumia. Viereisellä pellolla auringonkukat olivatkin jo satonsa ehtineet tehdä ja väri oli sen mukainen. Nämä lehtipuut taasen olivat laskeneet kultaisen maton niin metsäpohjalle kuin pyörätielle. Jatkettuani matkaa hieman, muistan kuinka pöllö lehahti lentoon tämän pihlajan oksilta eräänä kesäkuisena iltana polkiessani tästä ohi noin 30 kilometrin hiekkatielenkkiä. Pyöräilin aina vähän matkaa, sitten pysähdyin ottamaan kuvia. Auringonlaskun tunnelmaan sekoittui urbaani todellisuus lentokoneen noustessa ilmaan lentokentältä muutaman kilometrin päästä. Metsän hirvieläimet viettivät ruokahetkeä viereisellä pellolla kaikessa rauhassa. Niitä kuin ei minuakaan ympäröivä kaupunkielämä haitannut. Luonto on kuitenkin aina luonto. Pitkäkoskelle saapuessani parkkeerasin pyöräni sillalle ja kuuntelin hetken virtaavan kosken ääntä. Helsingin puoleisella rannalla kalastaja viritteli perhovehkeitään ja vastakkaisella rannalla Vantaan puolella lapsiperhe seikkaili joen penkalla. Muutama päivä myöhemmin nousi valoisana se aamu, kun olin lähdössä Buudumin lenkille kaverini kanssa, hänen, joka innosti minut uudelleen pyöräilyn pariin varhaisina Helsingin vuosinani viime vuosikymmenen alkupuolella. Päätin lähteä raleikilla liikenteeseen, koska reitti on pääosin helppoa puistohiekkatietä sekä maantietä. Tällä kertaa saimme nauttia syksyn väreistä valoisissa olosuhteissa, kun Haltialan metsiköt loistivat upeissa ruskan sävyissä. Pyöräilimme kaverini kanssa jo perinteiseksi muodostunutta reittiä Buuduminjärvelle, sitä samaa mitä poljettiin silloin, kun ensimmäisiä kertoja olin valmistautumassa Pirkan yöpyöräilyyn. Oittaalla parkkeerasimme pyörämme laiturille ja otimme muutaman syksyn sävyisen järvimaisema-foton. Kunnarlantieltä poikkesimme Snettansin tielle, josta edelleen Luukin tielle, päätyen Luukin kartanolle, jossa joimme munkkikahvit. Siinä sivussa muistelen vanhoja pyöräilykokemuksiamme. Luukista jatkaessamme Vantaankoskea kohti Raleikin kierteellinen vitospakka alkoi pitää samaa ääntä kuin aiemmin keväällä, kertoen ilmiselvästä laakeriviasta. Onneksemme olimme koko ajan lähempänä joukkoliikennettä, joka olisi voinut hoitaa kotimatkamme loppuun siinä tapauksessa, jos laakerit olisivat antautuneet tien päällä. Päätimme käydä vielä hakemassa Vantaankoskelta oluet siinä samassa miettien, millainen setup Ralekissa mahtaa seuraavalla lenkillä olla. Toista kertaa en haluaisi tien päälle levinnyttä vitospakkaa elämässäni enää kokea.
Eli kun me sieltä Luukista kaverin kanssa päästiin Vantaankoskelle ja todettiin, että tämä setup todennäköisesti vie meikäläisen tällä pyörällä kotiin asti. Mä kuitenkin päätin, että mä en enää jaksa tämmösiä 200-1000 kilometrin takapakkoja taikka systeemiä, joka toimii komponentilla, jota saa vaan Kiinasta. Tässä nyt teräsrungon murtajat Steel Frame Busters on testannut, että sekä Helsingissä että Tampereella asennetut tuontivaraosat on samaa laatua. Kuuletteko tuon naksunan? Mä ajattelin, että pitääköhän mun tähän vlogiepisodille joltakin taannoisemmalta videolta napata muistutukseksi, minkälainen ääni lähtee laakerivikaisesta kiinalaisesta vitospakasta. Ei näköjään tarvi. Sieltä se varmaan taustalta kuuluu aivan hyvin. Valitettavasti. Tuohan on aivan hirveä tuo rohina, jota kuuluu tuolta takanavasta vappala rullauksella. Ihminen tarvii kokemuksia. Kesäinen kokemus opetti mulle, mistä tuo ääni kertoo. Laakeri on menossa rikki. Sanonta aikansa kaikelle pitää hyvin paikkansa kuvaamaan tämän päivän fiiliksiä. Onhan tuossa 10 kesää takana nyt, että suunnilleen nykyisenlaisella ralehkilla on ajettu sellaisia ajoja, jossa noita runkovipuja on väännelty. Vaihteet ovat vaihtuneet. Sinä aikana rissapyörät on uusittu tuohon nykyiseen takavaihtajaan kerran. Takavaihtajan remontti olisi edessä muutenkin. Ja kerran löytyy nuo Clarixen vivut jo tästä tangosta. Miksi mä en hyödyntäisi näitä? Jos mä haluaisin entisöidä tämä aivan museokeräilykappaleeksi, sen aika olisi mennyt jo iänpäivää sitten. Tää ajettavaksi tehty ei ole mikään museokappale. Pyörä, jolla pitää ajaa. Pyörä, johon saa koskea ja johon pitää koskea. On tässä siis hyötyjä lisääkin. Mennään todennäköisesti 2 eturattaa systeemillä ja 8 vaihdetta taakse. Se vaatii vähän osaavaa käsityötä. Luotan, että tämä mekaanikko hommansa osaa. Kiitos tulevan laajemman vaihderanken. Mä pääsen kiipeilemään tällä mäkiä. Yhdestä lempipyörästä saadaan paljon varteen otettavampi vaihtoehto pisimmille matkoille. Nyt on sitten se hetki, kun tässä meikäläisen pyöräilyaiheisessa videoblogissani viimeisen kerran katsellaan ralehkia sellaisena kuin se on voimansiirron osalta ja vaihteistoltaan totuttu näkemään näillä videoilla. Mikään muutoshan ei ole peruuttamaton. Mä aion säilyttää ihan huvin vuoksi nuo runkovivut tuolla paikallaan, jos niitä joskus haluaa ruveta käyttämään. Jos alkaa ahdistamaan nykyaikainen hienostelu jarrukahva vaihdevipujen kanssa. Nyt mun on tästä aika jatkaa tonne pyöräliikkeen puolelle neuvottelemaan huollon yksityiskohdista. Ja me sanotaan nyt yhdessä ralehkin nykyisenlaiselle setupille heippa! Lokakuun 25. päivä vuonna 2024 perjantai. Seuraavassa videoklipissä sitten palataan kustomoidun yksilön pariin. Edellisessä klipissä sanoin, että seuraavassa klipissä eli tässä katsellaan miltä uusi pyörä näyttää. Kyllä tähän pieni esipuhe täytyy kuitenkin pitää väliin.
Ensinnäkin hyvää marraskuun ekaa päivää. Meni töissä vähän yliaikaa vartin verran. Sitten tuli puhelinsoitto, että pyörä voisi käydä tänään noukkimassa. Viikossa tekivät valmista. On oikein tämmönen, sanotaan, unelmapäivä kyllä. Säinen ja keleinen ja päivinen. Tämmöiselle uusi pyöräpäivälle. Vanhaan runkoon rakennettu uusi pyörä. Pääsiköhän ajamaan se sieltä pois? Mä mietinkö siinä takakiekko uusittiin. Niin varmaan sieltä liikkeestä täytyy roudata pois se vanha takakiekko. Saa nähdä. Nyt kuitenkin matkalla Tapanilaan pyöreä noukkimaan. Hyvin fiiliksin. Sopiviksi lopahti patteri tuosta Action kamerasta. Tuossa kun olin liikkeeseen kävelemässä. Jatketaan kännykällä tätä vloginpitoa täältä marraskuun harmaasta. Siinä se nyt on. Mä oon muutama 100 metriä tuota liikkeestä polokassu. Siinä mekaanikon kanssa juteltiin vaikka ja mitä, vaikka ja mistä. Vanhat osat jäi vielä liikkeeseen odottamaan noutoa, koska mä haluan tänään nimenomaan tämän kotiin ajaa täältä. Eli kaikki irrotetut komponentit käyn sitten hakemassa myöhemmin. Vaihdevipujahan siellä ei rungossa enää ole. Että nekin on siellä miljoonalootassa, missä oli kaikki keskiölaakerit ja kampisarja ja mitä lie. Takavaihtaja. Ensi fiilis, mitä tuosta liikkeestä ajelin. Isoja mäkiä tässä ei ole, mutta kyllä kuulkaa 3428 kevein välitys. Tuntuu kevyeltä tässä pyörässä. Takakiekko. Sattumalta löytyi saman merkkinen, mikä on tuo etukiekko. Tässä nyt ei varmaan paljon näykö, täällä on hämärätä, mutta joo. Pyörä on sanalla sanoen kuraani, kun mä kotiin pääsin. Täytyy tuossa joku pieni pesu sille tehdä ja sitten tuossa iltasella vielä kahtella tarkemmin sisällä valoisammissa olosuhteissa, miltä tämä näyttää. Mutta ihanahan täältä oli lähteä ajeleen kotiin. Ei edes kelikään haittaa, eikä se tää on marraskuu. Kunhan tässä nyt ei ihan jääpuikkoja satelisi taivaalta ja hulluna lunta tuli, sitä pääsisi täällä ajelemaan semmoisen 300 kilometriä, että saadaan jotain ensihuollon tapaista tälle tehtyä. Haettua vähän tässä myöhäissyksystä vielä tuntumaan. Uusi vanha maantiekilipa pyörään. Alkaa tulee vähän kylmä, niin mä jatkan kotiin ja palataan sisällä asiaan. Nyt päästiin sisälle lämpimään, käytettiin kurainen pyörä suihkussa ja kuivateltiin se ja nostettiin harjoitusvastukselle ikään kuin standiin, että voimme sitä tässä nyt ihastella ja katsoa, että mitä kaikkia kilkkeitä sinne on runkoon laitettu. Mulla on tässä kuitti, urakan hinnaksi tuli 500 €, maksoi ihte, arvonlisäveroa tästä sai Suomen valtio 25,5%, mikä tekee 101,59 €. Randonneus Finland nousuun. Käydäpäs läpi sitten, mitä täällä on. Muu varaosa, kampisarja Claris 50/43, 170 mm. Keskiölaakerit Shimano HT2 BBR60 BSA68. Ketjut 8 Shimano HG40. Kasettipakat 7-9 V8 Shimano CS HG51 11-28. Takavaihtajat 9V Shimano Sora RD R3000. Muu varaosa, takakiekko Deore Rigida napa kavennettu. Muu varaosa, etuvaihtaja Shimano RX100. Vaihdevaijerit, vaihdevajeri RST. Vaihdevaijerit, vaihdevaijerin kuori musta. Muu varaosa, vaijerin kuoren kiinnikkeet. Ajoin kotiin sieltä pyöräliikkeestä semmosen 5 kilometriä. Sinä aikana mä ehdin jo testailla näitä Claris-vipuja, miltä nämä tuntuu vaihteita vaihtaa. Ihan sujuiksi niiden kanssa ei ehdi vielä noin lyhyellä lenkillä tommosissa myöhäissyksyn olosuhteissa päästä, koska
5 kilometriä, se on aika lyhyt matka, mutta ennen kaikkea tarpeeksi pitkä siihen, että mä ehdin testata, että ne ennen kaikkea toimii. Jos oli jotain pientä nyppylää, oli mukava vaihtaa tuohon aivan keveimmälle vaihteelle, koska se on paljon kevyempi mitä tuo Ralehkin alkuperäinen kevein vaihde. Mutta nytpä olemme käyneet läpi, minkälaisia palikoita tähän pyörään laitettiin ja minkälaiset ajokokemukset sain ensimmäisen 5 kilometrin jälkeen matkalla pyöräliikkeestä kotiin. Vlogi jatkuu vähän säiden armoilla. Jos nuo loskat tuosta vielä sulaa, niin aion käydä ulkona jonkunlaista maantielenkin tapasta vielä heittämässä. Ja ehkä jossakin vähän mäkisemmässä kohdassa kokeilemassa, miltä tuntuu tämä nykyinen kevein välitys. Ja toki myös jossain pitkällä suoralla vähän testaamassa, että kuinka lujaa noilla vähän kireämmillä välityksillä pääsee. Uteliaisuutta ilmassa ja nyt vaan peukut pystyyn, että vielä päästään ajamaan marraskuun mittaan. Edellisestä videoklipistä kului 1 vuorokausi. Enimmät lumet sulivat pois, kun tässä tuli muutama plussa-aste marraskuun tokana päivänä. Päästään vähän ihastelemaan Ralehkia täällä päivän valollakin. Ja lähdetään ajamaan. Pieni lenkki. Testailu mielessä. Testailut jatkuu. Heti tipahti ketjut. Eihän tämä mikään ongelma ole tuohon heittää ketjua takaisin paikalle, mutta pitäisi saada pyöräkin pidettyä pystyssä samalla. Edellisen hässäkän jäljiltä kyllä liikenteeseen. Mulla rupesi oikea käsi automaattisesti täältä etsimään semmoista vipua, jota ei enää ole, ainakaan tässä fillarissa. Kuulen hinkaavaa ääntä, eikä sillä vaan tuo takalokari hinkas sitten renkaan sivuun. Tuolla edessä on pieni mäki. Ainakin niillä edellisillä vaihteilla tämmöisissä pikkunousuissa on saanut puskea ja puuskutella. Itse mua ärsyttää kyllä tuo. Haluaisin korjata asian. Oikeastaan nyt ensin mäki ylös. Kokeillaan miltä tuntuu. Tämä kevyempi. Selvä ero. Laskin tuossa pikaisesti 7 kammenkierrosta 5 sekunnissa, tekee 84 kammenkierrosta minuutissa. Tämmönen ensifiilis ja havainto vaihteistosta. Nyt kun oppii näitä kahvoja tässä pikkuhiljaa napsuttelemaan vaihteiden vaihton mielessä, tuntuu, että tuota vaihteiston kevyemmästä päästä löytyy mukavia vaihtoehtoja tuohon 18 kilometriä tunnissa nopeuden ylläpitämiseen. Jos se vitospakkan kanssa oli 1 tai 2 vaihtoehtoa, tuntui, että tuota voi semmoista 4 vaihdetta napsutella löytääkseen juuri kuhunkin fiiliksen sopivan hammasrataskombinaation. Mä nyt pysähdyin ja pikkusen hienosäädin tuota takakiekon, niin kuin miten se on, asemointia menosuuntaan nähden. Se voi olla, että siitä on kyse. Kaikki kokeillaan, mikä selvitettävissä on. Tähän lenkin loppupuolelle mä haluan vielä käydä täällä kaupunkimetsäpuistogräveleillä vähän toteamassa tämän vaihteiston keveyden. On se kevyempi. Kadenssi lienee aika lailla sama mitä aikaisemmassakin pienessä nyppylässä. Voisiko olla jopa vielä kevyempi? Jos keviratas on 2.8, elikö tuo nyt 3.4 tuossa edessä. Menisköhän tämä? No kyllä siinä muutaman lujemman polkaisun sai ottaa, mutta nousi. No nyt tästä lähtee.
vähemmällä vaivalla nousi tämäkin. Tämä mäki ei kuulunut alkuperäiseen pläniin, mutta kokeillaan nyt. Tässä vaiheessa nousi seisomaan. Lisää selityksiä. Hiekkatie on pehmeä. Pito ei ole loppunut vielä. Mulla oli muuten vaihde numero 3 päällä äsken. Ei ihme, se oli vähän raskas. 15 kilsaa alkaa olla nyt täynnä ja pallailen tästä kotiin. Tämä vlogi ei pääty vielä tähän. Olen utelias, miten tämä tämmönen lokasuojan hinkkaamisongelma saataisiin korjattua muuta kuin lokasuoja poistamalla. Se ei tule kysymykseen. Onneksi se on avulias pyöräliike ja mekaanikko. Voisi ottaa selvää. Päivän verran jälkikäteen tuon laahaamisongelman ratkaisi ihan itse. Lähdin siis sunnuntaina käymään lenkille ja löysin tuosta sormeni osoittamasta kohdasta paikan, mistä lokari hinkasi tuonne renkaaseen. Siitä vähän sormella väänsin ja ongelma loppui. Probleema ratkaistu. Ja nyt kun tämän ongelman sai ratkaistua, tuntui, että löytyi jotenkin rauha jatkaa näitä testikilometriä, kun tietää, mistä ongelma johtui. Nukkuu yön yli, niin yleensä tämmöiset asiat on helppo ratkaista. Pyörittelee vaan kiekkoa ympäri ja katsoo, mistä kohti vannekehää tai rengasta hinkaus tapahtuu. No problem. Tuosta sillan yli ajeli tälle puolelle. Lenkin aikana tämä marraskuinen räntälumisade on yltynyt. Kokeilin vastaksi pistää jarrut lukkoon turvallisessa kohdassa. Takarengas lähti melkoiseen luisuun. Ei siis siinä käynyt mitään, se oli turvallinen testata, että miten tiukkalla pinnalla räntäpatjalla ajaminen maantieslikseillä onnistuu. Oli mitä hyvänsä mieltä lokasuoista, niistä on iloa, pyörä ei ole aivan kurassa. Nyt vaan pyörä suihkuu sitten, kun täältä lenkiltä kotiin pääsen. Jatkan testikilometrien keräämistä ja tämä vlogi päättyy nyt tähän. Hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua, että sinä olet sen katsonut. Iloa ja rauhaa toivottaa sun päiväsi. Takkuu varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten juttujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Kyllä kun tuossa isäni kanssa tästä juttelin, niin oltiin tyytyväisiä, että 23 vuotta sitten löydettiin brittirunko, johon on nyttemmin rakennettu tällainen yksilö. Harjoitukset jatkuu.